Tervetuloa tänne Malmin lentokentälle tiedotustilaisuuteen. Tämä tilaisuus koskee presidenttiehdokkuutta. Nimeni on Kimmo Rantanen. Olen ammatiltani liikennelentäjä, koulutukseltani diplomi-insinööri ja kauppatieteen maisteri. Ja sotilasarvoltani olen ilmavoimien reservin kapteeni. Harrastuksiani ovat kuntoilu, ilmailu ja matkailu. Ja 2 lapsen kanssa kuluu paljon aikaa kotona. Kiitän kaikkia teitä, jotka olette tulleet tähän tilaisuuteen. Olette sydämellisesti tervetulleita ja kiitän mahdollisuudesta pitää teille seuraava puhe. Hyvät kuulijat, perustuslain mukaan presidentti johtaa Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Presidentin tehtäviin kuuluu olla myös arvojohtaja. Viime vuoden helmikuussa alkoi Ukrainan sota. Mistä tässä sodassa onkaan kyse? Tähän kysymykseen voidaan vastata eri tavoilla. Yksi merkittävä näkökulma mielestäni on, että haluamme puolustaa länsimaisia arvoja. Näitä ovat vapaus, tasa-arvo, ihmisarvot, oikeusvaltioperiaate ja demokratia. Demokratia on aivan keskeinen arvo ja periaate, koska Suomen hallinto perustuu siihen. Se, että Ukrainan sodan myötä haluamme puolustaa länsimaisia arvoja ja demokratiaa, korostaa ja alleviivaa mielestäni sitä, että meidän tulee huolehtia siitä, että emme itse ole samaan aikaan rikkomassa demokratian periaatteita. Ukrainan sodan myötä Suomi haki ja pääsi Naton jäseneksi. Demokratian näkökulmasta tämä oli mielestäni Suomen valtiojohdolta aivan erinomaista toimintaa. Kansan suuri enemmistö halusi Naton jäseneksi ja maamme ylin johto toteutti juuri sitä ja vieläpä ripeällä aikataululla. Suomen NATOon liittymisprosessia voidaankin jatkossa pitää mielestäni erinomaisesti toimineen edustuksellisen demokratian malliesimerkkinä ja vertailukohtana. Valitettavasti Suomessa on jo vuosikausia nähty toisenlaistakin päätöksentekoa. Esimerkiksi Helsingissä on ollut lukuisia konflikteja kaupunkilaisten ja kaupungin hallinnon välillä, erityisesti kaupunkiympäristöön liittyen. Malmin lentokentän tulevaisuuteen liittyvä erimielisyys kaupunkilaisten ja kaupungin hallinnon välillä on pitkäaikaisin ja vakavin esimerkki tällaisesta. Konflikteja syntyy vääjäämättä, jos kansalaiset havaitsevat, että heidän enemmistön tahtoa ei oikeasti huomioida päätöksenteossa jossakin asiassa. Mielestäni voidaan sanoa, että NATOon liittymisen päätöksenteko ja Malmin lentokentän päätöksenteko edustavat demokratian ja nimenomaan edustuksellisen demokratian toimivuuden näkökulmasta vastakkaisia ääripäitä.
Koska presidentti on arvojohtaja, hän voi nostaa julkiseen keskusteluun havaitsemiaan epäkohtia kaikilta hallinnon tasoilta. Siksi seuraavassa asiaa kuntalaista. Suomessa on mahdollisuus tehdä kuntalais- ja kansalaisaloitteita. Esimerkiksi kuntalain 25 pykälän mukaan vähintään 4% kaupungin 15 vuotta täyttäneistä kunnan asukkaista voi tehdä kunnallisen kansanäänestysaloitteen. Nykylain mukaan valtuusto viime kädessä päättää, järjestetäänkö kyseinen kunnallinen kansanäänestys. Valtuusto voi siis halutessaan yksinkertaisella enemmistöllä estää kansanäänestyksen. Tämä voi helposti vesittää koko aloitejärjestelmän. Miksi kuntalaiset tekisivät aloitteen kunnallisesta kansanäänestyksestä, jos valtuusto voi sen halutessaan helposti hylätä? Vertailun vuoksi esimerkiksi taloyhtiöissä asukkaat saavat aina haluamansa asian äänestykseen yhtiökokouksessa yhtiöjärjestyksen mukaan. Taloyhtiön hallitus ei siis voi estää tätä äänestystä. Tämä varmistaa demokratian toteutumisen taloyhtiön päätöksenteossa. Ja samoin on asia yhdistyksessä. Mielestäni olisi hyvä virittää laajaa kansalaiskeskustelua siitä, olisiko kuntalain 25 pykälää syytä täsmäkorjata niin, että kunnallinen kansanäänestys olisi myös automaatio, kun tarvittava määrä kuntalaisia sitä esittää. Tai vähintään niin, että valtuustossa vaadittaisiin määräenemmistö, esimerkiksi 3/4 kunnallisen kansanäänestysaloitteen hylkäämiseen. Toimivaan demokratiaan kuuluu mielestäni mahdollisuus saada aina haluamiaan asioita äänestykseen. Kuntatason ei pitäisi mielestäni olla poikkeus tästä periaatteesta. Jokainen demokratian rikkominen millä hyvänsä hallinnon tasolla rapauttaa sitä. Meillä ei ole varaa siihen. Haluammehan puolustaa länsimaisia arvoja. Suomessa on perinteisesti totuttu siihen, että demokratia ja hallinto toimivat. Maassamme on valtavan paljon loistavia esimerkkejä siitä, että kansalaiset ja hallinto ovat yksissä tuumin vieneet asioita eteenpäin ja on saavutettu hienoja tuloksia. Presidentin juhlallinen vakuutus kuuluu seuraavasti. Minä, NN, jonka Suomen kansa on valinnut tasavallan presidentiksi, vakuutan, että minä presidentin toimessani vilpittömästi ja uskollisesti noudatan tasavallan valtiosääntöä ja lakeja sekä kaikin voimin edistän Suomen kansan menestystä. Voisiko presidentin tehtävää osuvammin kuvata kuin kaikin voimin edistää Suomen kansan menestystä? Jos olisin presidentti, juuri noin haluaisin itsekin toimia. Siksi olen tavoittelemassa presidenttiehdokkuutta. Kiitän mahdollisuudesta pitää tämä puhe. Avaan ja julistan tämän presidenttiehdokkuuden
avatuksi ja tämän jälkeen varsinainen työ alkaa, koska tässä on kyse presidentin valitsijayhdistyksestä, niin on kerättävä 20 000 kannattajakorttia ja aikaa on 3 kuukautta, eli edessä on urakka, edessä on iso urakka, mutta se on täysin mahdollinen saada nämä kannattajakortit kerättyä joulukuun 12. päivään mennessä. Kiitoksia kaikille paikalla olleille ja kiitän mahdollisuudesta saada pitää tämä tiedotustilaisuus tänään Malmin lentokentällä. Kiitos.